niin, sä voit tehdä siirappia. Nyt mä kerron, miten sä voit tehdä siirappia. Eka, sinä otan niin paljon sokeria kuin sinä haluat ja laita sitä kuuman kesto semmoisen vaikka mikroaaltouunin lautaselle. Se mikä on mikrossa. Sitten ottaa semmoisen piparkaakkulautasen tai semmoisen, joka kestää kuumuutta. Tai joku metallilautasen semmoisen. Laittaa sinne vaikka sokeria niin paljon kuin haluaa. Yksi sokerimurun ja se kiehahtaa. Niin sitten tulee ehkä ton verran siirappia, tuon verran. Ja jos sä laitat semmoisen metallikulhon ja se on ihan täyteen sokeria, siellä sen laitat uuniin. Sitten kun sitä ei saa kiehuttaa liikaa, eli siitä tulee semmoista ruskeata vetelämmöä sitten sokerista, niin silloin se on siirappia. Ja se on sokeria. Siirappi on sokeria. Sokeria, joka on sulatettu. Siitä tulee ruskean väristä, kun sitä sulattaa. Näin. Elikkä.